talousjohtajalla on keskeinen rooli kasvun mahdollistajana datavetoisen liiketoiminnan kehittäjänä. Kuten me kaikki tiedetään, niin liiketoiminnat kehittyy todella nopeasti ja datatarpeet kasvaa koko ajan. Niillä on keskeistä pystyä ennakoimaan ja toisaalta myös näkemään sen jo toteutuneen paljon tarkemmin kuin aikaisemmin. Siksi sinulla talousjohtajana on keskeinen rooli sen mahdollistajana. Oli kyse sitten tiedolla johtamisen kulttuurin rakentamisesta tai tekoälyn ja robotiikan hyödyntämisestä, toisaalta kokonaisvaltaisten toiminnanohjausjärjestelmien rakentamisesta. Me eCraftilla ollaan talousjohtajan kokonaisvaltainen kunta. Tapaat minut ja Jarin tässä tapahtumassa järjestettävässä eCraftin Roundtable-keskustelussa. Tervetuloa mukaan. Nähdään siellä.